Mikä tää oli? Chaos Tube. Kyllä. No niin, onko se päällä? No niin, hyvää iltaa kaikille. Tämä on Chaos Tube. Täällä uusi juontaja Kaija. Miksi olet, no niin, miksi sinä istut täällä meidän joukossamme? No minä ajattelin tässä kysyä teiltä pari kysymystä tähän kuorosota-esitykseen liittyen. Aha, no kysyppä vaan. No minäpä kysyn. Otapa tämä mikrofoni. No minäpä otan. No niin. Te veditte tänään sellaisen biisin kuin... Herran jostas, like a prayer. Tuntuu, että niin leuka lähtee sijoiltaukseen sanoa, niin se prayer... Miksi juuri tämä biisi? Siksi, koska tämä on mielestäni erittäin kaunis biisi. Olen aina pitänyt tästä biisistä. Tämä on ollut mulle hyvin tärkeä kappale. Ja jopa on käynyt niin, että kun olen hieman nauttinut viiniä ystävien pakottamana, olen laulanut tämän karaokeissa joskus. Ja se kuulemma toimii ja rakastan tätä biisiä. Ja meillä oli upeat solistit. Markus ja Rela heitti tonne ihan mahtavia fillejä ja me saatiin visuaalisesti tästä hieno juttu. Ja tämä oli itse asiassa erittäin, tämä on tosi vaikea kappale, että mä luotin tämän kuoron taitoihin ja me onnistuttiin, että tämä on vaikea kappale. Ja meillä on niin upea kuoro, taitavat ihmiset, siksi tämä onnistui. Eli kaikki meni just niin kuin suunniteltu? Kyllä. Paljon te treenaatte viikossa? No hei, sanokaa te nytte. Nyt kysy heiltä. 3 kertaa viikossa 3 tuntia. Kolmasti viikossa vähintään. Niin. No jos lasketaan nää. Niin. Mikä on lopputulos? Viitenä päivänä viikossa ollaan tässä yhdessä. Niin. Eli paljon treenaatte, mutta kerkeettekö te tekee mitään muuta kuoron kanssa? Vähän sen. Elämä alkaa joulukuussa. Te ette ole tehnyt mitään kimpas muuta kuin... Kysy häneltäkään. No, Kirta. Meinasin vaan täältä, että nauramaan me ehditään. Ja vitsailemaan ja pelleilemään ja fiilistelemään ja nauttimaan ja tanssimaan. Ja... Se on aika paljon. Ei tiskata, ei. No, mutta ne tiskit... Ei tiskata, eikä me tiskata. Tiskit annetaan jollekin toiselle sitten. Ensi viikon teema, duetto, mitä on odotettavissa? Mähän en tietenkään saa sanoa, enhän saa. En. Sitä ei ole missään. Anna jotain pientä osviittaa. No, se on vahva kappale. Se on myös yksi mun suosikkikappale. Et mietin, että toimiiko se kuorolla. Katsotaan, miten se menee. Uskoisin, että täällä on osaavia ihmisiä. Mutta se on hyvin vahva ja kyllä mun mielestä siinä on, tekstissä on niin kuin sanomaa. Että aina semmoiset kappaleet kolisi ainakin mulle. Että ja sitten on mulla hyvä duettopari siinä, joka sopii tähän, kun valettu tähän biisiin. Niin me tehdään tästä historiaa! Haluatko lähettää Ressun kuorolle terkkuja? Haluan. Mä haluan lähettää Ressulle ja Ressun kuorolle terveisiä. Mä pidin heidän esityksestään tänään erityisesti. Ja musta oli ihan kamala, että tästä joku joutuu tippumaan, niin me artistien kanssa tai näiden kuoronjohtajien kanssa puhuttiin tuolla takahuoneessa. Mä koen, että oli niin tasaväkistä jotenkin tämä kaikki, että jonkun oli vaan tiputtava. Mä en usko, että kauhean suuresta erosta on ollut kiinni. Kiitoksia, Kaijan kuoro. Kiitos.